Moro, moro. Se on uusi päivä ja uudet kuijet. Ja Jonin kanssa lähdettiin tänne suunnittamaan pilikille tänne Hossaan. Ja kello on nyt semmonen 6:30 aikaa aamulla. Ja tultiin tämmöselle meille ennestään tutulle Hossan pilikkilammelle. Tämmönen kirkasvetinen, kohtuu iso lampi kyseessä. Ja ennestään tosiaan tuttu lampi ja tiossa, että täällä on semmoista 500 rammasta kiloa asti ahventa, että kunhan vaan kohille sattusi. Elikkä iso ahventa pitäisi tässä olla ja lähdetään kokeilemaan aika aktiivisesti niitä kaloja aluksi ehtiä. Tästä tehdään paljon reikkejä, etittään kallaa ja sitten jos täältä ei ruppa kallaa löytymään, niin sitten meillä on vielä tuossa toinen suunnitelma, että lähdetään tuonne toiselle lammelle. Niin ruvetaanhan tässä kairailemaan ja kahtelemaan, että mitäs tämä lampi meille tänne antaa. Hyvin on jäävi kyllä. Ei lopu vielä ensi viikolla. Se on hyvä, ruveta tähän onkimaan. No niin, sehän aamu lähti ihan hyvin käyntiin tuossa. Molemmat onnistu muutaman kalan saamaan jo nytte ylös. Ja isompaa määrää ei näistä reiltä vielä tullut, niin tehdäänpä seuraavaksi semmonen homma, että pikkusen aluetta lähdetään laajentamaan. Ja jos näyttää, että ei ruppa kummallisemmin näihin tulemaan, mullekin tuo pystypilikki morri on, niin sitten jos rantuksi oikein mennyt, niin sitten laitetaan ihan pelkät nuo morrit sitten jo. Tällä hetkellä kuitenkin ihan äkäisesti kuitenkin otti vielä tähän, että saattaa tätä parvi pitää vielä löytää. No nyt on kiinni. Ei ole iso. Jos joskus ahvea rantulla päälle, niin nyt pienitä morria mitä löytyy ja niin varovasta otti kun vaan on. Niin. Tällä kertaa värinä tuommoinen punainen, ihan kirkkaan tuommoinen punainen. Onko sitten lähempänä jopa porkkana väritystä, niin pelittää kyllä hyvin. Kultamorehi tuossa kokkeli, se ei toimi ihan ok. Vähän turha iso, niin ykkä. Niin hyvin tarvi siihen. Tämäkin lampi on semmonen, että joko tullut hyvin kallaa tai sitten ei tuu mitään. Että nyt on tuo keskikoko vähän tavallista pienempää vaan. Että yleensä kuitenkin semmosia 300 rammasia tullut. Nyt. Piti kyllä melko pitkä houkutella, että tämä tarttuu. Mä syvällähän tuo imasi kuten loppujen lopuksi.
vielä parempi. Niin. Voi sanoa, että niinku tuokalakin niin ei se hirveästi antanut mitään merkki. Nyt on parempi. Kato. Tämä on ihan niinku tämän päivän tasolla sille ihan kohtalainen ja tuo päälle saaramman köllyskö. Hienon värissä kyllä nuo ahvenet, kun kirkas vesi on alla. Niin mahdottoman kirkkaita nämä kalat. Tällä hetkellä kyllä saa pitää tällä tavalla, että ihan laskee pohjaa ja ihan mahdottoman varovasti lähtee nyppilemään ylöspäin tuolla morrilla. Saa melko tarkkaan kahta tuota kärkkä, että milloin se reagoi. Katsotaan, kun veikö se toukan jo? Veihän se. On se hyvä palvelu, kun tuon toukatin viereen. Ei tarvitse itse lähteä hakemaan. Tosiaan ei kun semmonen reilu metri vettä tuossa ja tuossa on semmonen syvän penkka tuossa vähän kauempana, niin näkyy, että se on matala ja syvä rajamailla oleva. Tuosta joitain yksittäisiä kaloja tuli tuosta viereisiltä reikiltä ja tässä on sitten tämmönen vähän isompi parvi ollut. Tässä lammesta kuitenkin niin yli puolen kilon kalojakin on tullut, ettei se mahoituta semmonen kao. Ei ole tämä ainakaan vielä semmonen. Hossa ahvenet, niin nämä on kyllä tosi hyviä, kun ne on tosi kirkkaita vesistöjä, niin hyvät on ahvenetkin. Joo, tosiaan se aamusyönti oltiin siinä ensimmäisellä lammella ja tehtiin semmonen homma, että lähdettiin tähän kattilalammelle sen jälkeen ja tämä on tämmönen tummempi vetinen lampi ja tässä tosiaan ei ole aikaisemmin käyty, niin ihan mielenkiinnosta lähdettiin kokeilemaan. Vielä tuo järve yli pääsi, niin pääsi helpommin tänne lammelle ja tosiaan aluksi kokeiltiin tuolta penkan reunasta, siellä oli 4 metriä vettä, niin siellä oli pari parempaa tärppiä ja sitten tuommoista pikkusilippua tuli ja tästä sitten alkoi tulemaan tuommoista 100-150 rammasta ahventa, niin ongitaan tästä ja lähdetään etenemään tuonne toiseen päähän lampeen. Siellä kartan mukaan pitäisi olla jonkunnäköinen nuotiopaikka ja lähdetään katsomaan, että miltä se näyttää sitten lopuksi.
No niin, sehän on taas uusi hieno pilkkipäivä tullut vietettyä täällä Hossan kansallispuistossa. Tosiaan Kattilalammella oltiin nyt tässä viimeisimpänä pilikillä ja tämä Kattilalampi tänään tarjosi parhaimmillaan tuommoista 150 rammasta ahventa ja sillä seassa oli tosiaan aika paljon sitä pientä kallaa. Vaan tämä tosiaan oli semmonen paikka, että molemmille jää semmonen olo, että tänne joskus kesällä voisi tulla uudestaan kopasemaan, että löytyykö tältä mitään isompaa ahventa. Tässä seuraavaksi syöpä sitten tulien ääressä vielä eväät ja lähettää sitten hiihtelemään autolle päin. Pilikkikausi vielä täällä jatkuu ja varmaan seuraavaksi ollaan tuossa viikon päässä suuntaamassa uudestaan pilikille ja katsotaan, jos sitten isommat ahvenet meitä sitten oottelisi. Vaan myöpä nähdään sitten ensi jakson parissa. Ja moro!